Erittäin hyvää päivää kaikille sinne ruutujen toiselle puolelle ja tervetuloa uuden videon pariin. Tänään ollaan taas pitkästä aikaa ja ensimmäistä kertaa tälle kesää hossassa ja iso ahvenen perässä. Kyllä, eli iso ahventa tänään tosiaan lähettää hossanlammista jahtaamaan. Tämmösiä vähän pienempiä lampeja on mitä koluttaa. Osa näistä on jo niin kuin meille ennestään tuttuja, mutta suuri osa on kuitenkin uusia, mitä tänään lähettään tässä kokeilemaan. Viehettä tarkemmin esitellään sitten tuolla rannassa aina sitä mukaan, mitä käytetään. Ja katsotaan, miten se ahve rupeaa napsumaan, että tulisiko se tänään yhtä isompaa ahventa. Mutta lähettää suurimmitta puhveita sitten tuonne rannan puolelle kalastelemaan tästä. No niin, lähdetään liikkeelle tämmöisellä ihan perinteisellä lottolipaalla, niin saadaan vähän kauemmaksi lentämään tuonne lammelle. Tuo rannat on aika matalat, niin pitää vähän tuonne kauemmaksi tosiaan päästä. Niin Mepsille se ei ihan onnistu ja ei tullut sitten mitään noita Wolframin lippoja matkaan. Niin lähdetään tällä, tämä on ollut ihan hyvä ennenkin, niin lähdetään siitä liikkeelle. Seurasi joku pikkunen ahve perässä. Eikä siellä joku iso velikki. Nyt on kiinni. On. Oo. Ensimmäinen ahven todennäköisesti. Kato, tämä on paremmin kokoinen tuommo. Joo. Nypyttä siihen malliin, että katoohan. Minkä tää katoohan? On hyvän kokoinen ahve. Oo. Katoohan. Ensimmäinen kölli tuli siitä. Parisattaa rammonen. No niin, sitä nyt ollaan tultu liki puolen väliin. Tätä lamppeja. Tällä hetkellä on heitellyt tämmöisellä pikkusella räsäisellä. On tämmönen musta, valaakopunainen väritys tässä ollut. Ei ole tähän ollenkaan mitään tapahtunut. Jonilla kuitenkin ollut se yksi tapahtuma, niin tässä päätin, että rupean kokeilemaan jotta erilaista sitten, niin kokeillaan jikillä kalasta seuraavaksi. Niin kello on laittaa tuommoinen hyvinkin tumma vihreä jiki seuraavaksi. Eli tuon näköinen jiki sitten paikalle, niin kokeilla enemmän sitä pohjaa myöten mennä, niin katsotaan se sieltä ruppeisi ahvenen suu aukkiemaan. Pyörätetään tuota paikalle tuosta. Ja tosiaan nämä reisut ei aina mene niinku aina suunnittelen jotta vittaa aina jäädä kotiin, niin itessään mulla jäi tuo uistin pakki, missä olisi ollut kaikki nuo ahvevermeet, niin nehän itessään toki jäi kotiin, mutta onneksi Jonilla sen on matkassa ja mulla on jokunen jikikin mukana, niin on se, että jotain mitä vispa tänne. Pikkusta koukkoa tulee tässä käytettyä. Tuommoinen 8-rammanen mustarin koukku, niin lähdetään tällä pohjia myötä seuraavaksi pomputtelemaan. Tarttuko mustaa koukku? Ei pahaa, ne sopivat. Sen verran, että ei tarvitse kalasta haavella. No niin, nyt on tosiaan tämä ensimmäinen lampi tässä heitelty ympäri. Ja tästä oikeastaan ei erottu saamaan kallaa. Joni saa sen yhden ihan hyvän lähelle 200-rammasen
kalaa, mutta mitään muuta tästä ei saatu. Eli tästä tosiaan seuraavaksi sitten lähdetään suuntaamaan uusille lammille. Seuraava lammi tulee olemaan semmonen, missä ei ole aikaisemmin heitelty, niin lähdetään sieltä sitten jatkemaan ja ehtimään sitä isompaa ahventa, että saattaisiko tänään napattua semmoista. Joo niin, eli tultiin tähän uudelle lammelle ja tämmönen pitkä ja kapeahko lampi ja katsottiin kartasta vähän näitä lampeita, mihin sitä mennään, niin tämä oli semmonen sopiva matka päässä tiestä, että ei jokkainen talla ja tuu tänne, niin lähdetään kokeilemaan, onko tässä minkä kokoista ahventa. Joko on kiinni? Eikö lumppeita rappu? Kala, hei kala! No niin, hyvä. Onko ihan ahmi se on? Oo. Tämä alkoi paremmin kuin huonosti. Melkoinen kölli. Kato. Ihan ok. 100 grammaa reilu. Lähän mitta. Tässä tullaan vielä kalareissu. Tullaan. No niin, nyt on. Eikä välttämättä ihan mikään ihan huonommasta päästä. Jos se tämä saapi meikällekin ylös asti, niin. No sehän on ihan körmy niska. Oo. Elähän mitta. Kyllä se ihan semmonen koko luokka, että pitäisikö se ottaa jo ihan mukka. En tiedä, päästä tähän takaisin vielä. On se sen verran pikkunen, niin kokeillaan vähän isompaa saataisiin. Miten ajattelet, että semmonen 200 grammaa semmonen raja, että tuommoinen ihan ok olisi. Päästä takaisin. Ja se meni sinne suomelle. Sieltä hakkaa viimeiset vitamiin. Sitten vähän perinteisempää. Rassuta, että lyhyäkö siima poikki vai? No niin, katsotaan, onko siellä kaloja. Jonihan ne isommat jättänyt tuonne varmaan. Joo, minä olen niin vieras korre, että minä jätän aina isommat kaverille. Katohanko, nykki. Kato, nyt on kiinni. Tässä on muuten ihan potentiaalinen pilikkipaikka toi. On, ihan tosissaan. Tämmöstä ihan. Semmosta niinku jonkin kokoista kalla, ei mikään niinku issaa, mutta mutta että joka heitolla käytännössä kalaa kiinni, että niin semmosta jonkin kokoista. Ei tosiaan tällä hetkellä näkee, kun hyvää syönti on päällä, niin mullekin tässä ikistä puuttuu tuo pyrstö, niin ei tarvitse sitä pyrstäkään olla, että tätä voi sanoa jo niinku ihan hyväksi syönniksi nytte. Tässä tosiaan se kalla tuntuu ihan hirveästi oleva. Aikaisemmin tässä lammella, missä nyt ollaan, niin ei ole aikaisemmin käyty. Tämä on tosiaan niin kuvista näkyy, niin tosi tämmönen pikkulan muotoinen. Tämä ei mikään iso ole, ja tuosta tosiaan kalaa tärppistin kiinni. Ei mikään iso ahve ole, mutta nuin se irtosi itseksi tuossa. Tämmönen 100 grammanen. Varmaan suurin piirtein olisi tuo ahve ollut. Heitetäänpä taas ihan tuohon rantaviistoon. Jos ikilökalasta, niin pikkusen pomputtelee tuossa, niin saattaa pikkusen sitä syöntihalukkuutta pikkusen lisätä sitten. Mutta nyt näkyy olevan semmoinen syönti, ettei kyllä mitään merkitystä kanssa ole, että mitä tässä tekee. Siinä kävi kalaa kiinni ja nyt on taas. Ja samaa koko luokkaa. Tuossa näkyy noin muitakin kaloja samaa aikaan, kun tarttuu aina tuo kalaa kiinni, niin muut kalat tulee tuossa perässä ja näkyy melko innokkaita olevan. Tosiaan jikinä on tämmönen Mikadon tämmönen, no tämä on aika huono nyt tällä hetkellä näette, kun tuo pyrstö meni ihan äskettäin poikki, mutta tuommoinen vihreä ja sitten tuommoista kultakimaaletta on, ja tuossa on tuo 8 gramma paino. Ja tosiaan tuommoinen ahmen sillä nyt nousi, tämmöistä pientä, mutta ihan mukava kalasta, kun on tämmönen kunnon syönti nyt, niin. Se kun pohalle sattui, niin nyt niin kun tietää, että se ottaa kyllä siihen. Vielä kuule mitään. Nyt on kiinni. Pikkunen on tämä kala. Hirveän tämmöstä niinku tasaisen samankokoista kallaa on kyllä, mitä tästä niinku tällä hetkellä nousee ylös.
tyypillisesti kaikki mitä nämä hossalammet, missä me kalastellaan, niin on niinku hyvinkin semmoista kirkasvetistä, mutta tämä on semmonen aika humuspitoinen lampi, että ei ole niinku hirveän tyypillinen tässä mitä me kalastellaan, että tämmösen uusi lamppi kyllä tekee kokeilemaan. Mä oon aina mukava, kun tätä saattaa melkein mitä tahansa tapahtua näistä lammita, niin mielenkiintoista on kyllä. Se on tässä melkein kanssa joka heitolla nyt kalaa kiinni. Sieltä tärppäsi aika lailla samaa koko luokkaa kuin mitä äskeinenkin kalaa. Mutta kyllä mä uskon, että tässä niinku isompikin kala voisi kyllä olla. Ei mitään estettä kyllä sille pitäisi olla. Toki sitten tämmönen, kun näitä kaloja alkaa olla niin paljon, niin tämmössä on sitten mahdollista, että ne kääpiöittyy sitten. Ja tosi on vavaalla tämmöstä ihan pikkusta nymplytystä ja siellä kävi kalaa kiinni. Ja siinä on kiinni sitten. Tuossa ei käytössä tarvinnut niinku tehdä käytännössä mitään, että ihan heitti vaan ja nyplytteli. Semmosta ihan pikkusta väristystä piti tulla vavaalla, niin siihen otti. Samaa kokoista ahventa edelleenkin on. No niin, sitten lottolipan vuoro. Katsotaan miten siihen tärkeää. Aina he alussa niin söi oikein niin hyvin. Tässähän ei oo kuin semmonen pari metriä vettä, niin koitetaan uittaa vähän se välivesi. Katsotaan, ensimmäinen kävi siinä. Välivesi ihan pintoja pitkin kellalla. Saatais tuolta pohjan tuntumasta hieno kalat nousemaan tuohon uistin. Tosiaan tämmönen punainen lottolippa nytte on. Katsotaan. Siitä ensimmäinen. Ensimmäinen, mutta toivottavasti ei viimein. Siinä on kalaa ja siinä on lottolippa, tuommoista punaista ja ihan tosiaan kurkun perälle. Totta, saadaanko me tämän irti. Tosiaan jos verrattuna edelliseen lamppeen, niin eihän siinä ollut tärppäjä juuri nimeksi. Yksi kala tosiaan ylös ja yksi irtosi. Tässä tuntuu, että ei oo kestänsä heittoa hetki, jos ei kalaa. Siinä oli taas yksi kalaki. Siinä seuraava. Seuraava kala. Katsotaan, kun sätkii kun veri. Veikka, että nyt on ihan sama mikä uisti, se on kiinni, kato varmasti vaan. Kaksi ahventa tuli peräkkäin tuosta kalasta. Näkyy niinku, että kilippailee hän tuosta ruuassa tällä hetkellä. Niin joo. Eläkäsiä kaverit. No. Kato, kun oikein tota hirveä parvi tulee perässä. Kyllä me lähdetään sitten kuule eri kohtaan. Tässä on tuo ahvenin koko on niin pieni. Eikä haeta tuota näitä pyyttäni. Lähetään tuota niin paremmille maille. Joo, siinä melko lailla mäkärisen pörriä pyöri sen linssin ympärillä ja tuossa röllissä, mikä tuo mikrofoni on, vaan jospa se pahasti häiriä sitä ääntä ja kuvaa nuo lentelijät siinä. Tosiaan tämä päivä ollaan nyt saatu päätökseen. Kaiken kaikkiaan tänään on ollut 7 lamppia, mitä ollaan koluttu ja vähän ollut semmoista uusien lamppien ehtimistä pääpainotteisesti tämä päivä. Uusta lammista yritetty löytää isoa ahventa ja tämmöisessä ehtimisreissulla niin sitä kävelyä tulee aika äkkiä, että askelmittarin mukaan näyttää, että 15 kilsa olisi tänään kaiken kaikkiaan sitä kävelyä tullut. Kyllä. Ja tosiaan se yksi lampihan oli, siinä oli 2 kilometriä lähimmältä tieltä ja sieltä ei kuulunut ensimmäistäkään nykkäystä ja
se oli vähän semmoinen pettymys. Niistä muista lammista voidaan sanoa sen verran, että se yksi lampihan oli semmoinen, että tuli melkein joka heitolla ahventa, mutta ei löytynyt sitä meille sopivaa suurta ahventa. Ja tuo viimeinen lampi oli semmoinen, että siellä oli hyviä tärppejä ja yksi oli semmoinen arviolta 700 rammanen ahve. Ja uistimen menetyksiltäkään ei säästytty. Pari uistinta siinä meni hauen suuhun ja taisi tulla yksi hauki ihan ylöskin asti. Ja muutama 300 rammanen taisi olla Tomille. Niin oli semmoista. Mutta eipä siinä tästä reissusta sen kummempaa. Niin laittakaa Instagram-tili kans seurantaa ja painakaa tykkäysnappeja, tykkäsitte videosta ja tilatkaa kanava. Ja ei siinä sen kummempaa. Niin ensi kertaa. Ciao moro!